Moi! Täällä on Tassu Pet Shop ja tänään mä teen pikaisen kysymysvideon. Tai siis nyt mä teen sellaisen pikaisen kysymysvideon. Ja siis tämän videon aiheena on siis Pokemon Go toisaalta. Eli haluatteko te, että mä teen, tai me tehdään Pokemon Gosta video? Nimittäin jos useat haluaa Pokemon Gosta videon, niin sitten varmasti tehdään. Jos ei halua, tai jos useammat ei halua, niin sitten ei tehdä, mutta ainakin itse minä haluaisin tehdä Pokemon Gosta videon. Elikkä joo, tää oli vaan tällainen pikainen video, jossa mä kysyn, että haluatteko te Pokemon Go-videoita, tai pari semmoista. Elikkä joo, ei mulla varmaan muuta, joten moi moi!